Sekin on hurmalla mies, valtava aplodissi. Siis Jonathan oikeasti, se on niin ihana mies, että mä oon pakko sanoa, että mä ehdotin sille takahuoneessa seksiä. Jolla me ehdotti vielä jotain härskimpää. Ja sanoi mulle, että sähän voisit olla mun isä. Jos mietitte, että mikä nyt on mikä näköinen kaveri tänne oikein ilmestyi tänne lavalle ja tolleen, niin että on vähän huonossa hapessa ja tolleen, niin pitää paikkansa, mutta... Mut siis tää parta mä haluan selittää teille, että siis... Yleensä mä esiinnyn kyllä tosi siloteltuna, mutta tää parta, mä kasvatan tätä yhtä leffaa varten. Mä ajattelin viikonloppuna katsoa Apinoinen planeetta. Et sillä mennään. Kiva olla täällä. Mä oon tehnyt aika paljon, monta vuotta komikkaa, niin kuin ehkä näkee naamasta. Takahuoneet on tullut tutuiksi tolleen. Kuinka moni tietää, mutta etukäteen Risto K. Okei, okay. Mä arvelinkin, että mä en oo ihan breikannut vielä Jyväskylässä, mutta kyllä nyt tullaan tähän TV-ohjelmaan ja tätä kautta. Ei, se on jännä. Mä oon tehnyt pitkään, mutta viime keväänä, itse asiassa viime syksynä kävi ekan kerran niin elämässä, että oikeesti takahuoneeseen tuli nainen. Ja tää ei ollut se juttu. Takahuoneessa tuli nainen ja halusi limmarin tissiin. Ja luulisin, että mä olisin tämmöinen kaveri ihan innoissaan, jos joku tulee. Mut ei. Menin ihan puihin silleen. Ei mä osaa, ei mulla ole kynää. Se oli joku ammattilainen, se oli silleen, tossa on 5 värikynää ja siinä on tatuointikone ja solukakynä, valitsen niistä. Ja mä otin sen punaisen kynän siinä ja se oli tosi ammattilainen. Mä kysyin, että mihin mä kirjoitan sen tässä, siinä se nänni tuijotti mieselle ja tuijotti vaativasti. Mä olin, että mihin mä kirjoitan sen, sanoin, että no paa siihen nykäseen ja tukiaisen väliin. Se on jännä juttu, mä olisin halunnut, siis luulisin, että se on ihana tilanne, mutta ei se välttämättä ollut. Mä menin puihin oikeesti, tiedätkö? Tiedät, silleen niinku käsi vapisee ja tussi tökkii. Mun piti kirjoittaa siihen Risto K, mutta mä huomasin kirjoittaneeni siihen Risotto. Voi tyttö raukkaa kyllä. Tulee sitä varmaan haukuttu siellä kehitysvammakodissa. Ei ollut oikeesti, se oli vaan semmoinen... Kevennys. Koko jo pidät tämän säädön. Mä oon hänen kärkeästään paikallaan. Se on jännä juttu, mistä syntyy näitä kaikkia juttuja koomikon päähän. Mulla oli tämmönen tapaus kävi, että mä ajattelin, että mä rupeen siitä syömään terveellisiä eiliksiä. Mä päätin, että oikeasti on olemassa. Saariosten mainostaa, ootko nähnyt? Saariosten eilekset, siinä lukee, äiti on tekemään ruokaa. Onko joku ostanut? Siellä joku pää heilti sulle. Oikeasti siinä lukee, äiti on tekemään ruokaa. Ja mä ostin semmoisen ja ajattelin, että ihanaa. Sitten mä katsoin että kuitenkin sisällysluettelosta, mitä se äiti on tehnyt. Mä ostin semmoisen broilerin lasagnen. Ruvesin katsoa, että äiti on varmaan kuin salainen agentti, on niin helvetisti EK-järjestä. Sitten kun katsoin, siellä myös luki, sisältää koneellisesti erotettua broilerin lihaa. Sitten mä googlasin, että mitä se on. Oikeesti siis se on se broileri, sit siellä tulee joku tyyppi, että se puukolla irrottaa kaikki lihat, mitkä siitä irtoja paneena tuli syrjään, ja vielä puukolla otetaan kaikki, mikä lähtee. Sit tulee semmonen kone, että se on valtava kone, joka puristaa ne kaikki luut paskaksi siitä, niin että loput lihat lentää siihen seinälle. Sit siitä seinältä otetaan ne lihat ja pannaan sinne broileriin. Se on lasagne siis. Niin mietin vaan, että kuka äiti näin tekee ruokaa. Mieleen tuli yksi ainoa nimi. Anneli Auri. Vaikka sanoa, että hienoa olla täällä naurun tasapainon kilpailussa. Tai ne karsintahan tämän vasta. Mä en kuitenkaan päästä hehkuttamaan, mä hehkutan YouTubeen. Meikään telkkarissa. Ei tätä missään näytetä, mutta... Siellä yhdellä kohtaa, että katso tuommoinenkin yritti sinne. Mä mietin, että tää on kiva kilpailu naurun tasapaino. Katsotteko viime kautta? Tää on hieno kilpailu silleen. Tää on tänä vuonna kuulemma maailman kovin tasoinen sanoja. No ainakin kovempi taso kuin viime vuonna. Et sinänsä jo aina kävi säkeä, että se oli viime vuonna. Että tosi kova taso on kuulemma tuottaja sanoi takahuoneessa. Ja mä olin silleen, että no ihanaa, otitte muuten. Sehän tarkoittaa sillä, että mäkin olen teidän mielestä tosi hyvä. Siis tuottajalle ei se välttämättä tehdä sitä tarkoittaa.
vastaus tarkoittaa sitä, että sun sapsut on palkattu tänne, että otettu tänne sen takia, että saadaan naurut tasapainoon. Siis tyhmä, tämä ohjelman nimi, naurun tasapaino. Oletteko miettinyt, mistä se on saanut alkuunsa? Kuka sen on keksinyt? Naurun tasapaino. Siis sehän viittaa kauhun tasapaino, joka tarkoittaa sitä, että on kaksi valtiota, jotka on hankkii ydinaseita ihan saatanasti vuorotellen, niin että loppujen lopuksi kumpikaan ei uskalla käyttää niitä, kun pelkää, toinen kostaa. Se on vähän niin kuin mun parisuhde. Mikä on naurun tasapaino? Onko se silleen, että jenkit on silleen, että uhkaa Suomea, että no malauta Suomi, meillä on Woody Allen ja meillä on Eddie Murphy ja meillä on C.K. Lewis ja sit Suomi tasoittaa pelin. Meillä on Tauski. En tiedä, jotenkin järjestetään. Kummallinen nimi. Kiva olla täällä keikalla. Tää on mun lempipaikkoja silleen, mä ihan niin voisin olla ennenkin. Kerran oli, mutta täällä on ihan kaiken näköisiä keikkoja oikeesti tulee. Mulla tuli täällä syksyllä keikka, mut pyydettiin peruskoulun yläasteelle esiintyä. Tai siis 7 ja 9 luokkalaisia, niitä oli paljon siellä salissa. Ja mä kysyin sitä opettajalta, että miten mä niinku esiin, minkälaisia juttuja niille voi kertoa. Ja se opettaja mietti vähän aikaa, että heität vaan normaali settiä. Jotta niillä olis kotona olo, niin lisät sinne vähän vittusanojen väliin. Haa, mitä vittuu, nikkariin ja laaste kerran vaan! Mä sanoin, jee! Mä kerroin näin vittu, arvatkaa mitä tapahtui vittu kuukausi. Jumalauta vittu, mä olin Tampereella keikaisen takahuoneen, se tuli yks huora, saatana! Se tuli yks huora, saatana! Mahtava kaisut esillä, se oli siellä, noo, hierotissee! Kirjoita niihin nimmari! Mun piti kirjoittaa siihen vittu ristokoon, mutta mä kirjoitin siihen vittu jakoon! Jee, hyvä jätkä ja se opettaja oli, mä kuulin, että se oli vain silleen, että meni ihan puhijaa. Se kuulin, kun se niin kuin mä olin pois ja sanoin, että kuulkaa oppilaat, jos toi setä jatkaa karkkia, niin ette ota. Jotenkin jätkä tuli keikko. Kiva keikko, nää on ihana olla täällä ja silleen vau, mitä. Mietin vaan, että mistä on myös mietitty, että mistä näitä juttuja niin kuin koomikot keksii. Mä keksin, ne on vaan tuolla maailmalla, niin kuin mä kerron, tapahtuu. Ja sit on niin kuin lehdissä. No, mä heitän yhden esimerkin, en tiedä näittekö. Vähän aikaa sitten oli jossain lehdessä kaksi otsikkoa peräkkäin, eikä oltu mietitty niitä ollenkaan. Ekas oli tämmönen otsikko. Oranssi orankki karkasi Tallinnan eläintarhasta. Ja sen alla oli Tarja Halonen palasi Suomeen. Kiitoksia, te olette ihania ihmisiä silleen, että jaksatte vanhaakin miestä. Ja olitte ihania yleisö, mutta ette ole niin hyvä yleisö, kun kerran oli tietenkin. Joo, se oli semmoinen ekakeikka. Ja kerran oli oikeasti vielä parempi yleisö, kotona Korsossa oli keikalla siellä Vantaalla. Ja tuli keikan jälkeen kotiin ja sitten muija oli nukkumassa ja havaittu hereille ja kysyi, että miten keikka meni, lähtikö yleisö mukaan. Mä sanoin, että kyllä lähti tuollainen olohuoneessa dokumentti. Silloin lähti se muija, nyt lähti eristokoon. Kiitoksia, moi moi!